Yes. Tervetuloa taas TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän valitsemanne aiheen. Ja tällä viikolla se olisi spiritismi. Siis ihan tosi. Nyt on helpoin jakso ikinä käsillä. Onhan täällä ennenkin höpönpöpöistä puhuttu, mutta nyt voin pudottaa ihan jo tähän alkuun. Spiritismi on aivan täyttä paskaa ja pahimmassa tapauksessa jopa huijausta, millä koitetaan viedä helppouskoisten rahat. Niinku ihan tosi. Ei ole mahdollista ottaa yhteyttä menneisiin oijalaudella tai yhtään millään muullakaan. Sori nyt, jos tuhosin jonkun unelmat, mut hei, pidetään nämä videot todenmukaisina. Ja jos joku pystyy mulle aukottomasti todistamaan tuon puoleiseen puhumisen, niin minä syön kaiken lumen Siperiasta. Spiritismillä viitataan useimmiten oijalaudalla pelattamaan peliin, jossa henki liikuttaa laudalla olevaa lasia muodostaakseen sanoja tai lauseita. Hiukan riippuen siitä, mistä ohjeesi luet, homma siis etenee siten, että hommataan tai valmistetaan oijalauta, jossa on merkittynä kirjaimet, numerot, usein myös kyllä, ei, vastausvaihtoehdot. Sitten laudalle isketään jokin pienehkö lasi, esimerkiksi shottilasi, ja pelaajat laskevat etusormensa tai kaksi etummaista sormeaan sen päälle kevyesti. Ideanahan tässä on siis se, että kysytään kysymyksiä. Useimmiten ensimmäisenä kuuluu kysyä, onko henkiä paikalla, ja sitten odotetaan vastausta. Henki vastaa tietenkin siten, että pelaajien sormien alla oleva lasi liikkuu laudalla ja pysähtyy sen kirjaimen kautta sanan päälle, mitä se haluaa sanoa. Simppelisti, onko henkiä paikalla? Hei, kattoka toi lasi liikkuu kyllä sanan päälle, wow! Sitten kun tiedetään, että yhteys on luotu, niin voi alkaa kyselemään ihan mitä mieleen sattuu. Saisko lisää likua? Koska ihmiset äänestäis oikein? Kannattaako painia karhun kanssa? Kuitenkin joitakin kysymyksiä pidetään vaarallisina, kuten koska minä kuolen tai miten minä kuolen. Näitä ei kannata kysyä, vaikka spiritismi onkin täyttä huuhaata. Katsos, jos kysyt kuolinpäiväsi ja saat vastauksen, niin se päivämäärä saattaa jäädä kummittelemaan ja aiheuttamaan turhaa stressiä. Sama juttu kuolinsyyssä. Jos vastaus on vaikka auto, niin saatat kehittää itsellesi perustelemattoman pelon niitä kohtaan. Mutta Aleksi, ihan tosi se lasi liikkuu! No siis totta kai liikkuu, kun siinä on jengi sormet päällä! Ylilääkäri Hannu Lauerma selittää ilmiötä. Se voidaan kuvata niin sanotun ideomotorisen reaktion johdannaiseksi. Ideomotoriikka liittyy siihen, että ihmisen liikkeiden, esimerkiksi sormen liikkeiden ohjautuminen ei ole pelkästään tietoista, kuten kuvittelemme. Hän myös selittää, miksi spiritismia kokeilleet ovat niin liekeissä siitä. Yksinkertaisesti kokemus on varsin maaginen. Meillä on siis käsissämme asia, joka toimii kun siihen uskoo, ja totta kai kaikki haluaa uskoa, koska on paljon siistimpää ajatella, että joku pappavainaan haamu liikuttelee sitä lasia. Näitähän on nähty miljonääri esimerkkiä, että ensin annetaan oijalauta ja tapahtui ihan ihmeellisiä ja edesmenneet sukulaiset suunnilleen kirjoittaa raamatun uudelleen sieltä haudan takaa, mutta kun pelaajille laitetaankin siteet silmille, ei henget saa mitään järkevää aikaiseksi. Herättää kysymyksiä. Tämä siis toimii, jos uskoo, että se toimii. Maailma on harmaa paikka ja ihmeellisyydet on aina virkistävää plussaa. Muistakaa silti, mihin ihmeellisyyksiin uskotte ja kuinka paljon. Niin, pitäähän tähän mainita vielä spiritualismista, joka onkin sitten enemmänkin uskonto kuin oijalaudalla pelaaminen. 1840-luvulla julkisuuteen isketty hengellinen liike, jonka mukaan kuoleman jälkeen me siirrytään henkimaailmaan ja täältä elävien kirjoista voi sitten jengi soitella medioiden avulla. Ja varmaan myöskin maksaa medialle helvetisti, jos sen ihan väärässä ole. Joo, kyllä se pappa täällä on, mutta yhteys pätkii. Jos sulla on rahaa, niin se saattais... Ai tossa. No nyt kuuluu kyllä. Spiritualismin äiteinä pidetään New Yorkilaissiskoksia Maggie ja Catherine Foxia. Meinas, että niiden talossa kuuluu kuolleiden mellastusta ja pian he jo sitten juttelikin tämän hengen kanssa. Siistiä hommaa, niin tietysti se kiinnosti kaikkia ja lähti leviämään kulovalkean tavoin. Erityisesti ensimmäisen maailmansodan jälkeen jengi oli tästä aivan liekeissä, kun sai soitella siellä rintamalla räjähtäneelle sukulaiselle. No mutta kuinka vakavasti otettavissa tämä spiritualismi on?
Se kertoo jotain, että Foxin siskokset myönsi jo 1800-luvun lopulla, että ne oli vetänyt jengiä kuin pässiä narussa. Huvittavinta tässä kuitenkin on se, että heidän ripittäytymisensä ei edes vaikuttanut spiritualismin suosioon. Niin, ja siinä 1857 sitten vielä ranskalainen Alain Cardet kirjoitti oman versionsa spiritualismista, ja siinä voi alkuperäisestä poiketen myös uudelleen syntyä. Eli kannattaa varmaan valita se. La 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 la. Ja ette ehkä uskois tällaisesta skeptikosta, mutta oon jopa koittanut itse joskus spiritismia muutaman Jannun kanssa. Tehtiin homma ihan legit. Meillä oli kynttilät ja kaiken maailman suolaympyrät jieneen, mitä vaan keksittiin. Tietysti käännettiin kaikki asunnon peilit, sammutettiin sähkölaitteet ja tehtiin muutakin typerää paskaa. No, toimiko se? Totta kai toimi! Tai siis ei mitään henkiä tullut paikalle, mutta kyllä me kuumotukset saatiin, kun se lasi yhtäkkiä liikkuikin. Siinä sitten yritettiin määritellä, että kuka saakeli sitä työntelee, kun kukaan ei myönnä, mutta silti lasi liikkuu. Tosin, ei me kyllä koitettu sitä ikinä silmät sidottuna. Jes, siinä oli tämän viikon diippi ja no, koittakaa ihmeessä. On se ihan hauskaa, mutta ei liian tosissaan sitten. Ja sellainen ilmoitusluontoinen asia, että tätä videota katsoessanne minä olen jo kesälomalla. Kesän ajaksi otetaan semmonen muutos, että äänestäkää 2 aihetta kerrallaan. Eli 2 eniten ääniä saanutta aihetta, niin valikoituu sitten seuraavaksi. Buu. Ja hyvää kesälomaa. Jes, mikäli maailman paras sisältö kiinnostaa, niin heitäpä se tilausnappi pohjaan ja käy tsekkaamassa kuvauksesta meidän somet.